Ajatushetki. Tämän harjoituksen tarkoituksena on oppia vähitellen tunnistamaan ne hetket, kun mielesi karkailee ja kenties jumittuu ajatuksiin. Harjoittelemme huomion palauttamista hengityksen havainnointiin lempeällä ja hyväksyvällä asenteella. Ota nyt hetki asettuaksesi aloilleen. Voit tehdä harjoituksen istuen, silmät kevyesti suljettuina. Kasvot saavat pehmentyä ja hartiat sekä käsivarret laskeutuvat rennosti alas. Anna asennon olla kannateltu, mutta silti pehmeä. Asetu kehoosi. Hengitys saa kulkea harjoituksen ajan nenän kautta sisään ja nenän kautta ulos. Jokaisella sisäänhengityksellä kehosi täyttyy ja jokaisella uloshengityksellä kehosi tyhjentyy. Hengitys on kuin ankkuri, jonka seuraamiseen voit aina palata. Asetu hengitykseesi. Asetu kehoosi. Tuo huomio nyt mielesi näyttämöllä. Saatat huomata, että mielesi kenttään nousee aina silloin tällöin joko mentaalisia mielikuvia, kenties mielikuvia eri tilanteista, muistoista tai unelmista. Tai ehkä huomaat mielesi näyttämöllä mentaalista puhetta. Puhetta itsellesi tai puhetilanteita toisten kanssa. Lähde uteliaasti tutkimaan mielesi tuottamia mielikuvia ja puheita, mikäli niitä nousee pintaan. Nämä ajatukset voivat olla vain lyhyitä häivähdyksiä tai pidempiä episodeja. Anna kohteille lupa nousta mielesi näyttämölle. Seuraa hetken aikaa mielesi näytelmää. Harjoituksessa opettelemme tulemaan tietoiseksi ajatuksista ja niiden laadusta. Kun huomaat uppoutuneesi ajatuksiin, joko mielikuviin tai mielen puheisiin, voit kiittää itseäsi siitä, että huomasit tämän hetken. Kun huomaat ajatuksen karkaamisen, olet jo takaisin tässä hetkessä. Voit päästää irti ajatuksesta ja palauttaa lempeästi huomion takaisin hengityksen havainnointiin. Siihen, kuinka hengität sisään ja siihen, kuinka hengität ulos.
Havainnoin nyt taas hetken aikaa mielesi näyttämöä. Kun huomaat ajatuksen syntymisen, voit lempeästi hyväksyä ajatuksen ja palauttaa sitten huomion takaisin hengitykseen, kerta toisensa jälkeen. Joskus tulemme tietoiseksi ajatuksesta, vasta kun ajatus on ohi. Joskus huomaamme ajatuksemme sen keskellä, tai juuri kun ajatus on syntymässä. Ajatukset tulevat ja ajatukset menevät. Emme voi estää niiden syntymistä. Emmekä voi pakottaa mieltämme tyhjenemään. Itse ajatus ei ole ongelma. Ajatukset ovat meditoijan ystäviä. Harjoittelemme niistä irtipäästämistä ja kaiken ohimenevän luonteen havainnointia. Harjoittelemme huomion palauttamista hengitykseen, kerta toisensa jälkeen, lempeästi ja hyväksyen. Tuo huomiosi vielä hetkeksi aikaa koko kehoon. Tunne istuma-asento. Alati muuttuvat kehotuntemukset ja hengityksen rytmi. Keho hengittää sisään ja keho hengittää ulos. Vähitellen on aika päättää tämä harjoitus. Voit kiittää lopuksi itseäsi siitä, että teit harjoituksen, ja kiittää tästä hetkestä.